Täällä pestään katon toista. Voi minun kenkää suoraan korota sitä vettä. Nyt on kaikus. No. Täällä ne sukulaiset ja ystävät. Teidän syntymänne, juhli. Syntymänne, josta tänään tulee kuluneeksi 70 vuotta. Ja niin kuin tapana on, aina muistellaan semmoisia tapahtumia, jotka tavalla tai toisella koskettava aina juhlittavana olevaa henkeä. Ja niinpä minäkin haluaisin muistella muutamalla tapauksella, mitenkä Terrakas-mummu ja Anoppi muistutte minun mieleen. Tässä ensimmäisessä muistelossa samalla kytkeydyn minäkin tähän taloon. No, se oli semmoinen juttu tämä, siitähän jo yli 30 vuotta, en muista kyllä varmasti. Teidän tyttärenne pelasti minut kylmettymiseltä taikka lähes melko varmalta paleltumiskuolemalta tuolta Härkösen riihen nurkalta. Meidän riihen. Mutta sitten on vähän vaiettu, kun se ei nyt niin. Mutta näin tämmöisessä syntymäpäivätilaisuudessa siitä voisi puhua ja nämä ystävätkin kuulisi sitten siitä. No kaiken kaikkiaan tapaus sai alkunsa tuolla Isakaartella. Olin siellä nuorena miehenä tanssimassa ja sitten oli nuo Multian kirkonkylän pojat oli siellä kanssa. Ja ne tarjot mulle puolukka poretta. Ei se mitään puolukka poretta ollut. Viinaahan se oli, mutta eihän minä tiennyt siinä sitä. Ja minunhan tuli kauhean huono olo. Sitten lähtee pois sieltä tulemaan ja lähinkin sitten liftailemaan ja pääsin tuohon Jyväskylän tien varteen. Lähin sitten kävelemään kohti Isojärveen. Toivon tietenkin, että pääsisin jonkun kyyvissä, mutta eihän siinä siihen aikaan ketään kulkenut. Aamuyötä taisi olla. Ja miten liian oli väsähtänyt tuonne Härkösen riihen nurkalle. Sieltä se teidän tyttäreni minut sitten oli kanssa itse kotiaan palaamassa tansseista, niin rehvannut ja toi sitten tänne. Taisi se puolukkaporekin kyllä olla vähän pilaantunutta, koska tuossa eteisessä se vähän möyrähti mahassa ja sitä punaista limsaa oli pitkin seiniä ja lasitöitä. Kiitos vaan mummu vieläkin, kun siivosit. Olihan sitten toisenlaisiakin seurauksia sitten. Ei siinä teidän tytössä mitään ilmavaimoja ollut. Sitten vähän ajan päästä. Ja anteeksi nyt vielä näin jälkikäteen siitä, että tyttäreni ei saanut kirkkotäitä ja valakosta. Mutta minusta oli ihan kivaa tuolla Multian pappilassa. Niin aika sinne olisi kyllä neljää ihmistä enempää mahtunutkaan. Kiitoksia vielä siitä. Terrakas, Anoppi ja mummu, te olette tämän talon peruskivi. Sitten me lapset ja muut, joilla aina saatu tulla tänne. Jos on jotakin murhetta ollut tai muuta avulla. Kiitos mummu siitä, että ollaan joka syksy saatu se perunaämpärillinen. Kerätä sitten perunan kaivuun jäljiltä. Ja kiitos mummu erityisesti siitä, että ollaan tervetulleita oltu joka kesä tänne heidän teon aikaan pariksi. Kiitoksia vaan mun. Ja hyvää syntymäpäivää. Voi kiitos.